Moro vaan kaikille, meitsi on Nettuvi ja tänään me puhutaan vaikka ja mistä nyt tässä sattuu puheeksi tulla. Eli siis mä perustin tän uuden kanavan, koska mä haluun puhua tänne. Ja jos mun selitykset ei kiinnosta, laittakaa mutelle. Ja vaikka kattokaa tota videoa, mikä tossa on. Se on ihan hiljainen. Mut joo, eikös mennä tästä seuraavien aiheiden pariin. Okei. Elikkä siis eilen mä mietin vähän kaikkea eilen. Siis mä oon sellainen ihminen, joka on niinku tosi silleen dramaattinen, jotenkin jotkut sanoo. Ja joo. Mut mä oon tullut siihen tulokseen, että mä teen tämän kanavan sen takia, koska mä saan puhua, mutta niin, mä saan puhua ihmisille, joita mä en edes tunne. Ja mun mielestä se on jotenkin hyvä. Mut joo. Ei herranen aika. Siis yleensä, jos mä esim. Meen jonnekin, kuten kavereitten kanssa, niin mun hiukset on tällä hetkellä niin huonosti, että mä näytän kuulemma rumalta. Ja mulle tulee aina ihan sairaan paha mieli siitä, että mä muka näytän rumalta ja silleen, koska ei kukaan halua näyttää rumalta ja olla kiusattu silleen. Mut sitten joo. Siis yleensä, siis mulla on kyllä kavereita, mutta totuus on se, että ne kaikki ei ole oikeita kavereita. Oikeat kaverit muodostuu silleen, että jos ne välittää susta, luottaa suhun ja niinku auttaa sua, vaikka näyttäisit ihan rölliltä. No vaikka, ehkä, jotenkin noin. Siis auttaa sua, vaikka sä näyttäisit ihan miltä vaan. Vaikka Marsulta. No toi oli nyt vähän vaikea esikuva tohon, mutta joo. Eli joo, mulla on vaan muutama niinku oikea kaveri. Sitten muut kaverit on silleen, muut kaverit ei oo oikeita kavereita. Mut joo. Sellaista. Mut sitä mä vaan tässä nyt tulin puhumaan, kun eilen mä mietin mun kavereita. Mietin, että ketkä haluais olla munkaan vaikka ikuisuuteen asti. Ja mä tiedän ainakin ehkä 3 ihmistä, jotka silleen vois olla. Ainakin 3 ihmistä. On niitä varmaan ehkä enemmänkin. Laittakaa kommentteihin, jos tässä on nyt jotain mun frendejä. Ei kenelläkään mun friendilla ole kommenttia. Oikeaksä? No. Joo, ei tarvitse laittaa kommentteihin mitään, vaan joo. Mut joo, mitä pidätte muuten siitä, että tein uuden kanavan, missä mä vaan puhun, koska mun mielestä tää puhuminen auttaa. Siis mun mielestä jos kaikilla olisi oikeudet tehdä YouTube-videoita, niin mun mielestä kaikkien pitäisi saada oikeus puhua kameralle. Ja joo. Muuten, mitä te haluatte, nyt mä kysyn nopsaan, että mitä te haluatte tähän niinku taustalle, kun nyt tässä on vaan jotain mun sekoilua. Jotain, mitä mä pelailen. Että siinä on jotain, että jos sä et jaksa kuunnella mun puhetta, niin sä voit katsoa sitä. Mutta joo, mitä te haluaisitte siihen, ja videoideoita saa laittaa vaikka mun normaalille kanavalle. Kyllä tälläkin kanavalle saa laittaa jotain ideoita esim. Mistä puhua. Mut joo. Nyt me voidaan ottaa muutama kommentti mun puhelimesta. Hetki. Mulla on näitä kommentteja nimittäin tullut. Kannattaa käydä seuraamassa Nettuvi vastaa kanavaa.
WhatsApp-kanavaa. Mä voin heittää sen tonne alas, jos mä edes löydän sen tuolla. Niin mä heitän sen tonne alas, mut joo. Itse asiassa tuolla. Eli siis mulle lähetetään Anonymous Messagessa, että kysymyksiä, niin mä voin nyt vastailla niihin vähän. Hetki. Okei, tässä on ainakin. Onko persoonallisuus vai ulkonäkö sulle tärkeämpää? Itse sanoisin, että persoonallisuus, koska en mä piittää silleen mun ulkonäöstä yhtään. Vaan mä niinku haluan olla silleen persoonallinen. Mitä mä en enää osaa puhua. Mut joo. Sitten. Miten pitkä oot? Mä oon 144 senttimetriä. Että juu. Täällä oli näköjään sama kysymys 2 kertaan. Veno. Onko mulla lävistyksiä? Ei. Siis mä en pidä edes siitä ideasta, että mä joskus saisin jonkun lävistyksen. Koska en mä oikein halua niitä. Mä haluan elää terveellisesti ja olla terveellinen. Ja en ota Tapailetko ketään vai ootko sinkku? No en mä tällä hetkellä kyllä ketään tapaile silleen, niin joo. Olen sinkku. Kaikki ok. No, miten se nyt ottaa? Seuraava otetaan. Ketä mulla on eniten ikävä? Varmaan kavereita, ketä näkee koulussa ja muutenkin kavereita. Siis kavereita mulla on ikävä. Okei. Mitä aiot tehdä huomenna? Okei, tässä on nyt vinkki, minkä mun pappa on opettanut mulle. Ei kannata miettiä, mitä esim. Huomenna voi tehdä, koska sit sä odotat huomista, vaan pitää elää hetkessä. Se on mun vinkki. Pitää elää hetkessä. Kiitos. Mut jos nyt nopsaan pitäisi sanoa jotain, mitä mä teen huomenna, niin varmaan pelaan jalkapalloa. Haluatko lapsia isona? No, en mä tiedä. Ehkä yhden. Yhden silleen niinku, joo. En mä muuten tiedä. Keitä sun eksät ovat? Ei mulla oo eksiä. Se on vaan totuus, että mulla ei oo eksiä. Okei, tää on pakko. Mä otan, että koulu alkaa, koska haluan nähdä sut ja muita kamuja. Kiitos tästä kommentista, että joo. Minkä värinen mun huone on? Mun huone on täysin valkoinen. Te ootte kyllä nähnyt sen Room Tourissa, jos katsotte Nettuvi-kanavaa. Sitten jutteleks kenenkään kanssa? No, tällä hetkellä mä juttelen kameralle. Että joo. Mut okei. Monta vuotta mä oon? Mä oon 14-10-vuotias. Siitä saatte nyt yrittää ottaa mun iän. Laittakaa se vaikka kommentteihin, niin saatte sielläkin astella ihan itse, että mikä mun ikä. Hienosti laitettu. Nyt tuli fireballi. Mut joo. Tää video oli tässä. Nähdään ensi videossa. Se ois.